Ruotsinen Joshi Helgesson kuuluu tämän kilpailun suosikkeihin, mutta hän oli epävarma lyhytohjelmassaan, on vasta kolmantena lyhytohjelman jälkeen ja tarvitsee nyt ehdottomasti onnistumisen tässä vapaa-ohjelmassaan, jos mielii taistella uran ensimmäisestä Pohjoismaiden mestaruudesta. Joshi Helgesson aloittaa kolmoislutsilla, johon oli aie tehdä tuo yhdistävä hyppy perään, mutta se jää tekemättä. Mutta hyvä lutsi, hän osaa kolmoishyppyjä, useita erilaisia. Kolmoisritti on napakka hyvälle alastulokaarelle. Ja sitten erittäin hyvästä liuusta, hyvästä vauhdista kolmoissalkko. Ei tuota Joshi Helgessonille mitään vaikeuksia. Toinen kolmoisluts tulee taakse vaasta, joka ei ole helppo siirtymä eli yhdistävä liike todellakaan. Ja lutsin alastulo jäi hieman kiertyneeksi. Sitten kolmoistulppi, se on hyvä. Helgessonilla on hyvä tempo ja tuo vauhdin kiihdyttäminen on hänellä erittäin hyvä ominaisuus. Ja toinen kolmoissalkko, mutta sitten hän hieman kompuroi tuossa siirtyessään tähän hyppypiruettiin. Elokuvamusiikkia, elokuvasta Romeo ja Julia ja hieman muutakin Romeo ja Julia -teemaista musiikkia tässä kuultiin Helgessonin vapaa-ohjelmassa. Ei tämä EM-kisojen tasoinen suoritus ole, jossa Helgesson oli komeasti kymmenes, mutta kyllä tässä on paljon petrausta lyhytohjelmasta. On toki, todellakaan ei ole EM-kisat tasoinen, hän oli siellä terävämpi. Hänen vahvuutensa on tuo vauhti ja tempo, jolla hän etenee koko tuon neliminuuttisen ajan. Hän on erittäin vakuuttava kaikissa liikkeissään, vahva ilmaisullisesti kyllä. Hyvä hyppäämään, kuten tässä lutsissa
voi todeta, hyvä korkea ilmalento. Mutta sitten tuo liikkuvuus, plastisuus, tietynlainen liikkeherkkyys, se pehmeä alue hänessä, sitä en näe niin paljon kuin toivoisin. Ja ehkä juuri tuossa, kun käsi nousee ylös, hän jää ryhdiltään hieman tuollaiseen kulmikkaaseen asentoon, joten siinä on vielä paljon tehtävää jopa Victoria Helgessoniin nähden. Mutta kyllä tämä vakuuttava vapaa-ohjelma tässä PM-kilpailussa toki oli. Isosisko Victoria on moninkertainen PM-mestari, mutta on näistä kilpailusta poissa, joten nyt olisi Joshin paikka sitten viedä perheeseen yksi mestaruus lisää. Helgesson siis kolmantena lyhytohjelman jälkeen. Vapaa-ohjelmassa tulee pisteitä 93 ja risat, ja kokonaispisteet nostavat hänet tässä vaiheessa ylivoimaisesti kilpailun ykköspaikalle.